toukkavaihe menossa selvästi käärtynyt tuommoisen. Hengissä ollaan selvitty. Se on pääasia. Moi! Makupussi on yksi tärkeimmistä välineistä erämaassa. Hyvässä makupussissa retkeilijä nukkuu yönsä mukavasti ja aamulla matka jatkuu virkeänä ja levänneenä. Makupussin tärkeitä ominaisuuksia ovat sen lämmöneristyskyky, paino, pakkaustilavuus ja kosteudensietokyky. Makupussin lämpöominaisuuksia mitataan Comfort, Limit ja Extreme arvolla. Näiden arvojen avulla pystyy päättelemään, miten kylmässä makupussia voi valmistajan mukaan käyttää. Comfort-lämpötila-arvo tarkoittaa alinta mukavuusrajaa naisille. Tässä lämpötilassa keskivertoinen nukkuu yönsä mukavasti ja heräämättä kylmään yön aikana. Limit-lämpötila-arvo on puolestaan sama arvo keskiverton miehelle. Extreme-arvo tarkoittaa alinta äärilämpötilaa, jossa nukkuu yönsä ilman, että kärsii hypotermiasta. Nämä arvot ovat vain viitteellisiä. Kannattaa muistaa, että ne eivät aina vastaa tosi tilannetta. Nämä arvot ovat valmistajan antamia arvoja ja ne on todennäköisesti mitattu ideaaliolosuhteessa. Monesti erämaassa on mukana tuulta, kylmää, kosteutta ja myöskin retkellä oma väsymystila vaikuttaa siihen, minkälainen se nukkumakokemus on. Täällä sitä nyt ollaan myrskyn keskellä. Sehän on suhteellisen kirkas, mutta tuuli on aivan järkyttävä. Koko ajan tulee pientä tihkua. Kello on nyt 8:30 kohta. Kohta pitää tehdä strategisia päätöksiä tämän reissun osalta. Mä oon itse huomannut, että nämä valmistajan ilmoittavat arvot eivät itselleni ainakaan sovi täydellisesti. Mä tarvitsen aina makupussin, joka on hieman lämpimämpi kuin mitä valmistajat ilmoittavat. Eli jos mä nukun -2 asteen pakkasessa, tarvitsen todennäköisesti makupussin, joka limitarvo on jossakin -5 ja -7 välillä. Ja siinäkin tapauksessa mun tarvitsee yleensä laittaa pikkasen vaatteita päälle, jotta ei yön aikana tule kylmä. Makupussia valittaessa kannattaa siis miettiä myös omia henkilökohtaisia rajojaan ja myös sitä, miten kylmässä aikoo nukkua makupussinsa kanssa. Hyvä ajatus on ostaa aina pikkasen lämpimämpi makupussi, kuin luulee sillä hetkellä tarvitsevansa. Makupussin lämpöarvoihin voi vaikuttaa myös esimerkiksi ostamalla tämmöisen kevyen sisäpussin. Näiden tarkoitus on suojata makupussiin lialta ja hieltä, mitä ihmisistä tulee, ja sen lisäksi ne venyttää hieman sen makupussin lämpöarvoja. Yleensä nämä on valkittu silkistä tai puuvillasta. Kuvassa näkyy 3 erilaista makupussin lakanaa. Yksi on tehty silkistä ja 2 termolitekankaasta. Näille termolitekankaille luvataan, että ne parantaa makupussin lämpötila-arvoja 8 tai 15 astetta. Ihan kaikkea kannata kuitenkaan uskoa. Nämä arvot on todennäköisesti jotain ekstremearvoja, jos edes sitäkään. Näistä kankaista paksumpikin on aika ohutta, joten ei ole realistista, että se pystyisi parantamaan makupussin lämpötila-arvoja ihan niin paljon kuin luvataan. Makupusseja on karkeasti kahdenlaisia. Tämmöisiä untovaisia makupusseja ja sitten kuitumakupusseja. Kummallakin eristetyypillä on omat hyvät ja huonot puolensa. Kannattaa muistaa, että nämä ei ole aina täysin vertailukelpoisia, sillä erilaisia untuvalaatuja ja erilaisia kuitulaatuja on paljon. Mutta mennään tämä ohjelma tällaisilla karkeilla yleistyksillä. Untuva makupussit on monesti ylivoimaisia koko paino- ja lämpösuhteeltaan. Tässä on esimerkkinä kilonpainoinen untuva makupussi ja sitten on 2 kiloa painava kuitupussi. Näiden pussien lämpöarvot ovat aika lähellä toisiaan. Koko- ja painoarvo on kuitenkin aika merkittävä. Saman lämpöarvon omaava untuva pussi on monesti kuitupussia kevyempi ja pienempi ja se vie rinkasta paljon vähemmän tilaa. Tästä untuvan ominaisuudesta saa toki maksaa, sillä nämä untuvamakupussit on aika kalliita. Tai itse asiassa ne voi olla tosi kalliitakin. Mutta vaikka ne on kalliita, niin nämä on myöskin aika pitkäikäisiä, jos niitä huoltaa oikein. Esimerkiksi tämä mun untuvamakupussi on 20 vuotta vanha ja se toimii silti vielä ihan hyvin erämaan käytössä.
Kuitupussit toimii untuvaa pikkasen paremmin kosteanakin, eli ne saattaa soveltua paremmin reissulle, missä ollaan paljon veden äärellä. Esimerkiksi mellojat ja kalestijat, jotka on paljon kosteen äärellä, niin saattaa ehkä arvostaa enemmän kuitupussia kuin untuvaa pussia. Kuitupussin koko ja painokaan ei ole samalla tavalla ongelma, kun monesti ne kulkevat sitten kanootissa tai lentoteitse pelipaikoille. Märkä untuva pussi ei juurikaan lämmitä ja sitten se kuivaa ihan järkyttävän hitaasti. Sen takia untuvasta makupussia kannattaa suojella mahdollisimman mukaan. Mulla on täällä vedenpitävässä pussissa, mä suhtaudun vähän neuroottisesti näihin hommiin, niin täällä mulla on makupussi. Sitten on pitkät kalsarit ja teepaita ja tuoreet sukat, missä mä aina nukun. Ja tää on sen takia turvapakattu, että riippumatta mikä sää on, niin tän täytyy pysyä kuivana. Tää paketti mulle hyvät yöunet aina. Makupussi on luonnollisesti eri kokoisia ja eri muotoisia. Luonnollisesti kannattaa valita itselle juuri se sopivan kokoinen makupussi. Liian iso tai pitkä makupussi tuo turhaa painoa rinkkaan, mitä luonnollisesti halutaan välttää. Makupussi on myöskin kaikkein lämpimin silloin, kun se on juuri oikean kokoinen. Myös makupussin pakkaustilavaus on tärkeä, vaikka sitä ei aina ostohetkellä tule ajateltua, mutta se kannattaa myös ottaa huomioon. Esimerkiksi iso kuitupussi vie rinkasta todella paljon tilaa. Samoin untuva pussi, joka on olosuhteisiin nähden liian painava tai eristävä. Etukäteen kannattaakin miettiä, mihin vuoden aikaa liikkuu ja myös sitä, mitä kaikkia rinkkaan pitää mahtua. Makupussia ostaessa usein mietitään sen painoa, ja paino onkin yksi tärkeä kriteeri makupussia valittaessa. Mitä kevyempi makupussi, niin sen mukavampi sitä luonnollisesti kantaa ja sen pidempiä matkoja jaksaa kävellä. Valitettavasti monesti keveys, lämpö ja hinta menee käsi kädessä, eli jos haluaa mahdollisimman keveän, mutta silti lämpimän makupussin, niin joutuu valitettavasti pikkasen raottelemaan lompakkoaan. Tuommoiset ultralight makupussit voi olla tosi kalliita, mutta semmoista tämä eräily joskus on. Tämäkin on lompakolle haastava välineurheilulaji. Monessa makupussissa on lämpökaulus ja se on tärkeä ominaisuus etenkin kylmillä keleillä nukuttaessa. Lämpökaulus on makupussin sisällä oleva kiristysosa, joka kiristetään tähän kaulan ympärille. Se varmistaa sen, että lämmin ilma ei pääse karkaamaan makupussin sisältä. Makupussin valinnassa kannattaa ensisijaisesti miettiä reissun luonnetta. Esimerkiksi vaellusreissulle kannattaa todennäköisesti ottaa mukaan makupussi, joka on mahdollisimman pieni, mutta lämmin. Tämmöinen makupussi on kevyt ja se pakkautuu pieneen tilaan, joten sitä on mukava kantaa pitkiä reissuja. Täällä on tosiaan aika viileitä yötä, luvattu 3 astetta. Tää on tämmönen 500 grammanen untuva pussi. Tää on vähän siinä rajoilla. On sitten tämmöiset pienet ja lämpimät makupussit ovat untuva makupusseja. Kalastella ja retkeilijällä saattaa taas olla järkevämpää ottaa mukaan kuitupussi. Kuitupussi kestää paremmin kosteita olosuhteita, sitten on myöskin edullisempia. Ja koska liitytään monesti moottorivälineen, niin sillä makupussin koolla ja painolla ei ole niin hirveästi merkitystä. Jos mun pitäisi valita yksi makupussi erämaan käyttöön, niin se olisi todennäköisesti tämmöinen kilonpainoinen untuva makupussi. Tällainen makupussi soveltuu erinomaisesti 3 vuoden ajan käyttöön. Tällainen kilonpainoinen untuva makupussi on siitä mahtava, että se on tarpeeksi lämmin pikkupakkasillakin ja kesähelteellä tätä voi käyttää peittona eli vetoketju auki, jolloin tämä on aika monipuolinen ja tällä pystyy nukkumaan monenlaisissa erilaisissa olosuhteissa. Materiaalina mä suosin edelleenkin untuvaa, koska se on mun mielestä edelleenkin kaikkein paras lämpöpaino ja koko ominaisuuksiltaan. Jos erämaassa tarpomisesta tulee elämäntapa, niin silloin tulee jossakin vaiheessa vastaan tilanne, että haluaa ostaa toisenlaisen makupussin, esimerkiksi talvimakupussin. Talvimakupussien vika on siinä, että ne on aika isoja, tämmöisiä jäätäviä jöötejä.
Ja sen takia voi ollakin järkevämpää, että käyttää 2 pienempää makupussia. Esimerkiksi jos on mennyt ostamaan jo sen kilonpainoisen makupussin, niin voi ostaa toisen untuvan makupussin, tämmöisen 500 grammasen, ja käyttää näitä päällekkäin. Silloin tulee kohtuullinen talvimakupussi, ja lisäksi käytössä on lämpimille keleille untuvan makupussi ja sitten syyskeleille vähän isompi untuva pussi. Yksi vaihtoehto on toki tietysti myöskin käyttää pientä untuvan makupussia tuommoisen kuitupussin sisällä. Mutta nämä on tietysti jokaisen omia valintoja, miten sen tekee. Mutta siinä oli tämänkertainen annos välinetietoutta. Ensi kerralla puhutaan makualustoista. Kiitos katsomista ja moikka!